Moi. Tässä tulee ajatusleikki, joka liittyy kännykän käyttöön. Jos sulla olisi teini-ikäinen tytär tai poika, ja hän sanoisi sulle, että mä haluan oppia uuden kielen, niin mitä sä tekisit? Hän sanoo vaikka, että mä haluan oppia koreaa. Sanoisitko sä hänelle, että tässä sulle älypuhelin, käytä Duolingoa ja katso koreankielisiä videoita YouTubesta, harjoittele puhumista niin, että otat videopuheluita korealaisten kanssa iTalkissa, tai ystävystyt tavallisten ihmisten kanssa somessa. Sanoisitko sä, että noni, mene opiskelemaan, tee mut ylpeäksi, tule juttelemaan mulle seuraavan kerran vuoden päästä ja katsotaan sitten, miten opiskelut on mennyt. Mä pidän mahdollisena, että YouTube-videoiden ja videopuheluiden avulla sun lapsi tai kuka tahansa voi saavuttaa korkean tason korean kielessä, mutta tähän liittyy erilaisia riskejä. Tuleeko sulle mieleen, mitä nämä riskit voisi olla? Mä sanoisin, että älypuhelin on kuin jääkaappi. Sen sisällä on terveellisiä ruokia, mutta siellä on valtavasti myös epäterveellisiä herkkuja. Todennäköisesti myös kaikkien älypuhelimissa on houkutuksia, joita on vaikea vastustaa. Me voidaan tehdä älypuhelimella monia hyödyllisiä asioita, mutta niissä on myös houkutuksia, joita on vaikeaa vastustaa, eikö niin? Ainakin monille meistä. Niissä on epäterveellisiä herkkuja. Mitä tapahtuu, jos sun oikeassa jääkaapissa on joka päivä runsaasti sun lempiherkkuja? Mä tiedän, että ihmiset on erilaisia ja kaikki vertauskuvat on epätäydellisiä. Mä luulen, että suuri osa ihmisistä tulee syömään joka päivä niitä herkkuja, jos heidän jääkaapissa on niitä jatkuvasti. Ihan sama, ootko sä aikuinen vai teini. Ja se vaikuttaa todennäköisesti meidän terveyteen ainakin pitkällä aikavälillä. Tällaisessa tilanteessa herkkujen saanti on liian helppoa. Joskus mä itse pystyn vastustamaan herkkuja, joskus en. Ihmisen tahdonvoima on hyvin rajallinen. Tahdonvoiman sijaan meidän on hyvä keskittyä siihen, että miten me luodaan opiskelurutiineja niin, että opiskelu on aika automaattista. James Clearin Atomic Habits-kirja antaa hyviä vinkkejä rutiinien, myös opiskelurutiinien luomiseen. Mä suosittelen lukemaan tuon kirjan tai ainakin kuuntelemaan hänen haastatteluja. Joillain teistä on se tilanne juuri nyt, että opiskeluinto on korkealla. Se on niin korkealla, että sä pystyt opiskelemaan paljon sun puhelimella. Sä pystyt vastustamaan kiusauksia. Mutta meidän pitää muistaa, että luultavasti motivaatio ei ole pysyvästi aina samalla tasolla. Todennäköisesti välillä se nousee ja välillä laskee. Ja silloin kun se on matalampi, niin voi olla vaikeaa vastustaa muiden appien käyttöä. Muita appeja voi olla vaikeaa vastustaa myös silloin, kun opiskeluinto on korkealla. Esimerkiksi silloin, kun mä olin sinkku, niin mun oli vaikeaa vastustaa deittisovelluksia, vaikka kielten opiskelu oli tärkeä osa mun elämää. Tässä tulee yksi ratkaisu tähän ongelmaan. Mä käytän itse myös mun vanhempaa puhelinta opiskeluun. Sitä puhelinta mä kutsun opiskelupuhelimeksi. Pääosin mä käytän sitä sanakirjana, mutta mä käytän joitain opiskeluäppejä kyllä joskus myös tällä puhelimella. Mä olen poistanut siitä kaikki someäpit. Silloin kun mä opiskelen mun tavallisella puhelimella, niin juuri niissä tilanteissa mulle tulee usein mieleen, että voi ei, mä en ole vastannut vielä mun kaverin viestiin moneen päivään. Ehkä hän on jo vihainen mulle.
Silloin kun mun tavallinen puhelin on tässä mun vieressä, niin mä usein nostan sen vain ja otan sen mun käteen huomaamatta, tiedostamatta. Ja sitten mä yhtäkkiä vaan havahdun siihen, että mä olen ollut 15 minuuttia tai puoli tuntia mun puhelimella ja tehnyt joitain enemmän tai vähemmän järkeviä juttuja. Mä olen tehnyt tiukan päätöksen, että opiskelupuhelimella mä en lue uutisia. Tämä on tärkeää, koska mä seuraan usein pakkomielteisesti joitain maailman tapahtumia. Mun tavallista puhelinta mä käytän kyllä myös opiskelussa, mutta enemmän silloin, kun mä kävelen jonnekin tai siivoan, esimerkiksi silloin, kun mä tiskaan. Kun mä kävelen, niin mä en yleensä kuitenkaan katso ruutua samalla. Kävellessä houkutukset vähenee. Ja mun mielestä on ihan hauskaa kuunnella jotain samalla, kun kävelee. On kiva käyttää sitä aikaa jotenkin hyödyksi, vaikka mindfulness-kävelyillä on oma arvonsa ja mä teen sitä myös jonkin verran. Mun opiskelupuhelimella mä en uskalla käyttää edes YouTubea, koska myös YouTubessa on hyvin monenlaisia videoita, monenlaisia houkutuksia, muun muassa videoita, jotka puhuu juuri maailman tapahtumista ja uutisista. Täällä YouTubessa on tietenkin myös monenlaisia hyödyllisiä juttuja, ja mä katson täällä videoita maailman tapahtumista myös esimerkiksi italian kielellä, mutta ongelma on se, että YouTubessa kielenopiskeluvideot voi hautautua muiden videoiden alle liian usein. Mä sain hiljattain kyllä vinkin, että kannattaa luoda erillinen YouTube-profiili, jossa katsoo videoita vain kohdekielellä, ja sillä tavalla YouTube ehdottaa ainoastaan tai melkein pelkästään kohdekielisiä videoita. Sitä mä voisin kyllä kokeilla. Mun opiskelukännykällä mä olen kyllä käyttänyt joitain opiskeluäppejä, esimerkiksi Flashcard-sovellus Ankia, mutta niin pääosin mä käytän sitä puhelinta sanakirjana. Viime aikoina mä olen lukenut jonkin verran ukrainankielisiä sarjakuvia, ja niitä lukiessa mä kerään niistä lauseita Excel-tiedostoon, ja niistä tiedostoista mä teen äänitiedostoja keinoälyn avulla. Me ihmiset usein aliarvioidaan myös sitä, että miten muut ihmiset vaikuttaa meidän rutiineihin, esimerkiksi opiskelurutiineihin. Me aliarvioidaan sitä, että miten muut ihmiset vaikuttaa meidän tavoitteisiin ja niiden saavuttamiseen. Älypuhelimen avulla esimerkiksi someäpeissä me voidaan löytää opiskelukavereita, sekä äidinkielisiä puhujia että muita opiskelijoita. Molemmat voi olla tosi hyödyllisiä ja molemmat voi antaa paljon iloa opiskeluun. Jotkut teistä saattaa ajatella, että no en mä halua häiritä tuntemattomia ihmisiä, jotka opiskelee samaa kieltä, mutta jos nämä ihmiset tekee videoita niistä asioista esimerkiksi Instagramiin tai YouTubeen, niin se tarkoittaa yleensä sitä, että se on suuri intohimo heidän elämässä, ja todennäköisesti he on innoissaan siitä, että he pääsee puhumaan tästä aiheesta jonkun kanssa. He voi olla ihan täpinöissä siitä, että he pääsee puhumaan tämän kohdekielen maan kulttuurista ja opiskelutekniikoista ja parhaista YouTube-kanavista vaikka, jotka opettaa sitä kieltä. Olisi hauska lukea, että miten muut ihmiset on vaikuttanut sun kielen opiskeluun. Kirjoita ihmeessä kommenttia siitä tuohon alas. Myös muut kommentit ja kysymykset on hyvin tervetulleita. Joo, kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja
jos tämä video on ollut hyödyllinen, niin olisi tosi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee todella paljon. Nähdään taas. Moi moi!